Mutta voi kiertää kiinni. Niin voisi. No, mutta mulla on lyhyt asia. Asiani koskee ensi kuukauden 21. päivä. Silloin on vetovuoro itselläni. Ja silloin tänne tulee poliisi Malmilta. Eli halusin vaan tämän antaa tiedotteena, että kaikille teille, että oli sitten suurella joukolla kuuntelemassa, mitä hänellä on kerrottavaa sitten. Eli 21. helmikuuta. Mä olen sitten tässä helmikuuta, kyllä. Eli mä oon tässä sen verran pitempään poissa sitten, että sen takia mä halusin tuoda nyt tämän jo teille. Sellainen.